Sytaavi, Suomen joukkue viettelee välipäivää tässä näin. Se ei varmaan ole valmennusjohdolle kuitenkaan välipäivä. No ei ole välipäivä. Ihan kiva, että päästiin näitä haastatteluja tänne ulos tekemään. Että se on itsellekin taas mahdollisuus saada raitista ilmaa, mutta Italiaa ollaan työstetty tämä päivä jo osittain sitten Venäjääkin, että töitä riittää. Ja minkälainen sulla on esimerkiksi normaali päivä täällä, kun sä teet videoita ja scouttailet tuleviin vastustajiin? No se riippuu tietysti, onko pelipäivä. Tämä on ollut vähän erilainen kuin ei ollut peliä, mutta kyllä siinä aamulla työstetään yleensä jo sitten seuraavan päivän vastustajat. Jos illalla pelataan Italiaa vastaan niin kuin huomenna, niin kyllä me työstetään silloin huomenna sitten Venäjää. Että mennään tavallaan päivä edellä ja sitten pitää aina hallille lähteessä yrittää muistaa, että ketä vastaan pelataan. Ja tosiaan huomenna vastustaa Italia. Minkälainen vasta siellä on tulossa kentällä huomenna Suomen vastaan? No urheilullinen joukko pelaa neljällä pelaajalla ulkona hyökkäyksessä kaarella ja aika mielenkiintoinen taktiikka heillä hyökkäyspäässä, että hyökkää aika vapaasti, mutta samalla erittäin kurinalainen joukkue ja toteuttaa vastusta niin kuin valmentajan pelisysteemiä, että siinä mielessä meille vähän uudenlainen haaste ja pelannut erittäin hyvin näissä kisoissa. Ja Suomen joukkueessa ainakin valmennusjohdolla näyttää vaan todella hyvä meininki täällä näin. Pekka Salminen on aina pitää kaikki hyvällä tuulella. Kuten huomaat, niin ilmekkäin värähä, kun tätä näkee 24-7, niin kyllä tämä menee nyt aina toisesta korvasta sisään ja toisesta ulos. On se kiva, että meillä on yksi semmoinen hauska valmentaja kanssa, kun ne kaikki kolme muuta vähän totisi, niin Lassi on tämmöinen niinku... Lassi on mukava ja hauska jätkä vai? Juuri näin, pitää pelaajien puolia. Se on hyvä kuulla.